Binding of Isaaciin, niin siitä se lähti. Finding of Eye. Tää oli hyvä aloittaa tää striimi tuolla Miksi mä kommentti. haluaisin checkaa Psygenin äänet, kun Olaf Misteri striimaa? Mikä? Hallmeister. Olaf Meister. Meister. Mä laitoin päälle. Kai toi kohta alkaa. You got knocked the fuck out, yeah? Very nice bitch. You got knocked the fuck out! No. Bitch! Matti, toi oli niin tärkeä lisäys. Kiitos tosta. Psyken Nisi3 pelaa Destiny. Pelaatko Destiny? En. Kaikki striimat kattoo niin paljon Destiny, niin heti menee sinne kattoo. Mistä BO3 zombies, niin sulla tulee paremmin katsoja. Se vaihtaa sen itsestään, kunhan me aletaan pelaamaan. Se on, kun meillä oli Jude se hieno sessio, striimisessio siellä kerran, niin se on sieltä jäänyt. Kiitos tosta. Eikö se kestänyt joku 7 minuuttia? Pelaatko Destiny? Joo, äänet Kuuluu toimii. äänet, tuolla vittu hommat äänet. Kaikki striimat kattoo Joo, niin Psyge aloita. Meillä on niin. Samakut. Mistä BO3 zombies, niin sulla tulee paremmin katsoja. Se on, kun meillä oli Jude se hieno sessio, striimisessio siellä kerran, niin se on sieltä jäänyt. Joo, pistä se stream pois päältä. Pistä se pois päältä. Kuuluu äänet, tuolla vittu hommat äänet. Eikä jätkä tästä suussa sadanen videos pessu aika nätisti. Pistäkää ne striimit pois päältä. Ja tervetuloa seuraamaan Kuumotuksen ensimmäistä virallista podcastia. Paikalla meillä on Judeboy, Jee! Matias Eivolo Moro. ja Cruz Motherfucking Broker. Mitä ei. Ja sitten meidän spesiaali Taustalla teillä pyörii Der Eisendrache. Eisendrache. Pelataan noin ensimmäistä kertaa. Agne. Ja puhutaan. Mistä me puhutaan? Onks jengillä mitään aiheita? Kaikesta. Elämästä. Syvällisistä asioista. Mitä ei. Hei, Russi oikeesti se striimi pois päältä nyt. No äänet on niin vittu äänettävät. No, mitäs Cruise on viime aikaa touhuilla? Sä voit aloittaa vaikka. Pistä se striimi nyt pois päältä. No äänet oikeesti ärsyttää mua. Invisimaltsi alkaa huutella sieltä taustalla, kun ei omat äänet kuuluu. Uskomaton äijä. Psyche avat se eka niin mä voin avaa suoraan takalta. Venomalaisen striimin kiinni. Ei mitään, jatka, tosta saatiin hyvä 100 videospessu mulla YouTubeen.